Sä lupasit opettaa mulle tänään jonkun risutyön. Joo. Ajatus olisi, että tehtäisiin tämmönen sydän. Mitä sanot siitä? Annas mä katon. Seinälle ripustettavaksi vai? No, joo. Siellä on tämmönen pieni lenkki, mistä sen saa ripustettua kätevästi. Joo. Joo. Aletaanko hommiin? Joo. Siinä sulle sivuleikkurit ja kärkipihdit. Joo. Ja sitten tässä on ne oksasakset. Ja sitten vielä tietty rautalanka. Toki. Joo. Näillä. Ja itse asiassa mä vähän nyt kyllä valmistin tätä. Mä keräsin sulle nipun näitä risuja. Kiitoksia. Kai sulla itselleskin. On täällä. Hyvä. Täällä. Ajatus tuossa sydämessä on, tai se aloitetaan niin, että on tämmönen ihan nippurisuja. Ja kuinka paksu nippu, niin sen voi niinku silleen miettiä, että minkä kokoista sydäntä on tekemässä. Eli se jaetaan nippu kahtia ja tää on sitten sydämen kaaren paksuus, tää puolet tästä nipusta. Joo. Ja sitten me aloitetaan sille, että me sidotaan se nippu rautalangalla tästä kiinni. Nämä ei tarvitse olla tasapitkiä. Joo. Koska sitten tätä häntää tässä, kun tämä tulee kapenemaan, niin ne joutuu kuitenkin sitten leikkaa eri pituisiksi, niin itse asiassa ne voisi jo alun alkaen olla eri mittaisesti. Ei sen niin sijaan, sitten ei tarvitse niin paljon, niin. No. Et oleellista on vain, että siinä kohtaa, mistä se sidotaan kiinni, niin siinä on kaikki mukana, kaikki sitoutuu. Joo. Ota puolarautalanka. Ja tälleen toinen pää käteen, niin sitten kiertäiset sen 2 kertaa on hyvä. Näin. Ja sitten vähän kiristät ja kierrät näin. Tän alkupään 2 kertaa tän puolesta kulman ympäri. Joo. Vissiin kiristetään jo ekan pyöräytyksen jälkeen, niin ei. Ei tarvitse. Okay. Kun 2 kertaa vielä luisuu, 3 kertaa luisuu, mutta sitten ei enempää luisuu. Wow. Näin, ja sitten mä pistän sen kiinni. Kiristät eka ja sitten kierrät. Keskinen. Joo. Ja se jää niinku sen sydämen taakse. Tää. Jaetaan nämä 2 osaan. Tämä on kriittinen tämä, mistä ne lähtee. Että ne oikeasti oikean puolelle lähtee oikealle ja vasemmalle, ettei ne mene ristikkäin. Sillekin voi laittaa, mutta sitten siinä pitää ajatuksella tehdä se, että se on vähän erilainen. Näin. Eli kannattaa tosta sitten, jos oksa on vähän molemmissa, niin yrittää saada sitä toiseen vaan työnnettyä. Joo. Nyt tällä puolarautalankalla lähdetään kiertämään tätä toista puolta. Tälle harvakseltaan. Ja aika tärkeää on, että samalla että tehdään siihen oikeaan muotoon. Näin. Että nämä voisi ihan asettaa tässä, että ne näyttäisi kivalta ja sitten vaan kierretään. Eli mä taivutan tätä itse risua samalla kun mä kierron sitä. Joo, koko nippu. Mites kuinka pitkälle alas mä sitten vien tän itse nipun täältä? Tässä on ideana, että nämä katos, tää tulee tähän päälle. Aha. Eli Ehkä niin tästä voisi tämän verran mä voisin ajatella, että mä jättäisin, mutta laitan vielä muutaman. Näin. Nämä ei riitä tähän koko hänän pituuteen, tähän lisätään sitten myöhemmin, mutta sen verran pitäisi olla, että se peittää tämän aloituskohdan. Eli mä tuon sen katos, tähän näin. Se tulee sen aloituskohdan päälle. Ja, aloituskohdan päälle? Se missä oli se, mistä se nippu sidottiin. Eli se mistä sä oot
Näinkö? Joo, katsopas tähän. On. Tässä ei ole enää sidottu. Niin mä tällä langalla niin kierrän siitä sitten. Kierrän tästä ympäri. Mä kierrän sen tähän kiinni, että siellä tähän päälle, tälle samalle puolelle, missä se on. Ja sitten täällä nurjalla puolella mä lukitsen sen tähän näin. Taas niin kuin vaan 2 kertaa ympäri. Niin silloin se pysyy tuossa. Mutta en laita tähän hirveätä määrää rautalankaa, vaan että se on kerran siitä. Mä varmistan, että se pysyy kiinni siis. Ei nyt kun mä oon tässä itekin, niin ei muuta kuin tuosta. Ja sit arvaan koikeet jatketaan tälle samalla tavalla. Joo, samalla tavalla. Eka sitä alkuun vähän matkaa. Ei tosiaan tarvitse liian tiukkaa tätä. Meillä meneekin aika samaa tahtia. Tässä on ihan tämmönen reilu väli aina näissä. Ja. Ei tehdä turhan rautaista risutyöstä. Niin, sen verran rautalankaa, että se pysyy koossa. Että se on se rautalangan idea tässä työssä. Näitähän sit voi tässä vähän tosiaan asetella siitä. Mutta aika tärkeää on tehdä se kuitenkin tässä siinä vaiheessa, kun kaarta sitoo, niin että se on tässä kaarevassa muodossa. Yeah. Koska katos, jos mä yritän tätä avata, näyks, eihän se aukeakaan suoraksi. Eli se tarkoittaa sitä, että täällä ulkokaarella nämä risut kiertää pidemmän matkan kuin sisäkaarella. Yeah. Että jos sen suoraan tekisi ja sitten taivuttaisi, niin silloin ne sisäpuolelle menisi ryppyyn ja ulkopuolelle niin jotenkin vetäytyisi sisään. Että saa paljon kauniimman, kun sen tekee siihen oikeaan muotoon ja sidontavaiheessa. Yes. Eli yhtä pitkän matkaa. Ja sitten tässä, kato. Ja taas se päällipuoli. Me asetetaan sille, että nämä on rinnakkain tässä. Et ne ei mene tälleen ristikkäin, vaan ne on rinnakkain. Joo, eli mä laitan sen tähän reunaan näin. Laittaa päälle, niin kuin pöydän päälle, et sä muuten saa. Ja sitten jos sä haluat, että ne kaaret on samankokoiset, niin teet ne samankokoisiksi. Jos sä haluat, että lenkit on kaartu eri kokoisia, niin sekin on ihan kiva. Joo, eli niin kuin mulla on tässä hieman erilaiset. Mutta se on oleellista, kato tässä, että ne menee niin kuin ne on rinnakkain, että ne peittää tämän niin kuin nipun kannan. Joo. Että ne on molemmilla reunoilla. Ei tälleen. Ja sitten tällä langalla, mun mielestä mä kiertäisin 2 kertaa tästä. Tällä kertaa? Joo. Joo. Ja sitten taas siihen voisi siihen aloituslankaan kiepauttaa sen 2 kertaa, niin sitten se niin kun on, mun mielestä se helpottaa tämän työn hallintaa, että se ei niin luiskahda käsistä, vaan se nyt pysyy siinä. Joo. No niin, nyt me tehdään tää häntä. Onko sulla joku ajatus, minkälainen häntä? No saman tyylinen, mikä oli tässä ensimmäisessä, voisi olla ihan nätti. Eli nyt voisi vähän katsoa, että onko näitä risuja kuitenkin, vaikka ne on eri mittaisia, että onko niitä liikaa. Että jos tämä on niin liian paksu tästä, niitä voi huoleti lyhentää ja sille vähän eri mittaisiksi. Ainakin ne ihan paksuimmat ja jos on tälleen, että tämä niin hirveästi jotenkin kääntyy, niin se olisi, kannattaisi ottaa pois. Ja mä vielä leikkaan silleen, että tämä leikkuupinta jää tänne nurjalle puolelle, niin ei ainakaan sitten vilku sitä valkoista sinne. Ei mitään, ei tämmönen esim. Leikataan vähän se lyhyemmäksi vai? Kyllä, tai se pitkä voisi olla pitkä, mutta nyt katsotaan minä sen nurjalle puolelle, sä näet paremmin millainen se nippu on. Niin, no tää on aika tämmönen vahva, niin tää voisi ottaa ihan tonne. Ja se on, että leikkaako ne näin ohut paksua. No siinä ja siinä, että jos tuntuu, että ei, niin otan nää sakset. Just jos joku taipuu vahvasti, niin se taipuva pois ja sille, että ne olisi vähän niin kuin eri mittaisia, että se luontevasti kapenisi. Se on se ajatus. Ei tämän takia niitä laitetaan sitten eri mittaisiksi jo siinä alussa, jos mahdollista. Joo, että, tai niin kuin, mä ajattelisin toisinpäin, että turha niin kuin laittaa
alkamaan samasta kohtaa, kun ne joutuu kuitenkin leikkaamaan eri mittaisiksi. Jos ne kaikki alkaa samasta kohtaa, niin sitten kun alkaa tekemään sitä häntää, sitten siihen tulee semmoinen selkeä porras. Se on helpompi näin. Ja näistä voi osa leikata jopa ihan tänne sidoksen luokse, että se ei niin saa sitä ohenemaan. Ja tässä niin kuin, näitä ei tarvitse työntää tänne kaikkia tänne, koska mistä tämä on sidottu, koska silloin siitä tulee tosi paksu siitä, eli riittää tähän matkallekin. Ja itse asiassa nyt kun mä oon jo jonkun verran niitä työntänyt, niin mä voisin vähän matkaa sitoa, niin ne sitoutuisi. Muutaman kierteen verran menen eteenpäin. Sitten mä voin lisätä taas uudestaan niitä. Musta tuntuu, että nämä ei ihan riitä. Mun täytyy leikkaa vähän lisää näitä. Ja tässä kohtaa sitten vielä laitetaan vähän lisää. Joo, nyt ihan millaista häntä olet tekemässä sen mukaan. Mulla on tässä hännässä, niin täällä on tämmöinen rautalanka vielä mukana täällä, niin tää on niin jäykkä. Ja tavoite olisi hännässä sama juttu, että se tehdään siihen lopulliseen muotoon jo tässä sidontavaiheessa. Ja jos sinne laittaa tämmöisen paksun rautalangan mukaan, niin sitten se muoto, niin kun, sitä voi vielä pikkusen viimeistellä sitten. Sen voi tehdä ilman rautalankaakin, silloin se vaan pitää tehdä ehdottomasti ihan tasan tarkkaan siihen lopulliseen muotoon. Joo. Kumpikin käy. Mä itse mielellään laitan rautalangan, sit sitä voi vielä taivutella siinä loppuvaiheessa. Nyt jotenkin se ei ihan ole mennyt niin kuin halunnut, niin hirveän helppo ottaa muutama kerros auki ja sitten laittaa niitä risut asettelee uudestaan ja sitten jatkaa. Et se on hyvä muistaa, että se ei tosiaan ole iso juttu avata muutaman kerros. Ei siis sä sanot, että jos mä mokaan jossain, niin se on erittäin helppo päästä takaspäin. No on. Okei, hyvä. Tämmöisessä työssä on. Tässä tosiaan sama juttu, että mä nyt taivutan tätä häntää. Ja katon, että nämä risut nyt on ohjattu. Täällä on näitä norkkoja mukana, mutta se on makuasia, että antaako niiden olla vai repiikö niitä pois tai repiikö niistä osan pois. Nehän ei siitä valmista työstä kyllä niin kuin varise mitenkään. Ne ihan pysyy silloin, kun se on seinällä. Niin. Mutta myös sitten, jos niitä sattuu hirveän iso määrä samaan kohtaan, niin paksuntaa sitä sitten yllättäen. Nämä on semmoisia makuasioita, kuka tykkää. Joo. Mistäkin. Mites, onko sulla tämän rautarangan kanssa jotain pujotusneuvoa, kun se tuntuu aina jäävän jumiin tuolla sisällä? Tai vaihtoehtoisesti yrittää tulla täältä jostain taustasta läpi? Joo, no ei sitä tarvitse kovin pitkälle pujottaa, koska se on nyt vielä tässä suorassa osiossa. Eli ihan pikkusen tonne vaan? Joo, se riittää. Mutta tässä mulla on nyt semmonen, että musta tuntuu, että kato, että tää on tasapaksu, sitten tulee yhtäkkiä tämmönen hups. Että se rupeaa oheneen liian tässä voisi olla, niin kuin, tähän voisi lisätä vähän enemmän. Ota noin 2 auki ja laitat vähän enemmän noita risuja. Mä leikkaan sulle niitä. Ja sitä kannattaa vähän tarkastella eri puolilta, että helposti jää niin kuin joku toinen puoli peittoon, jos tekee vain yhdeltä puolelta sitä työtä. Joo. Ja sitten kun tullaan tämmöiseen kohtaan, missä se taipuu enemmän, niin sitten ne pitää olla semmoisia ohuempia risuja. Et suorassa kohtaa voi olla vielä paksumpia. Tämmöisen kun sä laitat, katoppa, tämmöisen missä on näin paljon tätä, kun sä tähän laitat, niin sitten siitä tulee sitä peittoa heti niin kuin reippaasti. Joo. Se on niin kuin, pääsee nopeammin eteenpäin kuin ihan tommosia yksittäisiä laittamia. Ja tässä kanssa. Joo, eli vähän isompia tänne niin, täyttövaiheeseen. Mikä haarautuu, niin se peittää enemmän, täyttää enemmän. Jees. Alkaisiko tää olla nyt tarpeeksi paksu? No miltä susta tuntuu? No, katsotaas. No kyllä se näyttää ainakin paremmalta. Mites? Tässäkin nyt kun mä oon päässyt vähän matkaa alaspäin, niin mun kannattaa vissiin rupea kääntää tätä. Nyt se täytyy kääntää, joo, jos
jos haluaa, että se taipuu. Tässä voi vähän suunnitella, että kyllä se. Hänenhän voi jakaa kahteenkin ja voi tehdä semmoisen salamahännän ja vaikka mitä. Se tekee tiukan kiemuran. Miten jos mulla jää tätä rautalankaa täällä yli, mä vaan vissiin katkaisen? Joo. Muista sit taittaa myös tässä vielä sitä kaarta lisää. Mä näytän sulle tämän pään tekemisen. Joo. Mulla on nyt tässä nämä, mun rautalanka tulee tohon, niin mä katkaisen nämä saman mittaiseksi. Ja sit tässä riittää päättelyksi, että tätä vaan laittaa 3 kertaa samaan kohtaan. Näin. Sitten mä katkaisen rautalangan ja painan sen pään tuohon kiinni. Mutta tähän ei kohdistu mitään semmoista rasitusta, että se vaan on siinä ja se pysyy näin. Ja sitten tämän muodon, tämän kaaren muodon, niin mä vielä näillä kärkipihdeillä, niin näillä on helppo, jos haluaa semmoista pientä kiemuraa, niin näillä on helppo sitten tehdä tällä muotoa. Kun tää on se rautalanka, niin tässä pystyy tekemään vielä tällaista, jos tällaisesta tykkää. Joo. Näin. Sivuleikkurit sieltä. Ne sivuleikkurit tai ne pienet kukkasakset, ne on toinen mahdollisuus. Niin jos täältä hapsottaa jotain, minkä haluaa pois, niin näillä on itse asiassa hirveän kätevä mennä viimeistelemään. Näillä pääsee tuohon tosi lähelle tuota työtä. Kohtuu turvallisesti vielä. Joo. Noillakin voi olla oksasaksilla, mutta ne on vähän kömpelömmät tähän työhön. Nämä on erittäin hyvät nämä sivuleikkurit tässä. Tämä on makuasia, että minkä verran haluaa viimeistellä. Jotkut tykkää semmoisista risuisista ja hapsuttavista töistä ja toiset sitten tykkää viimeistellä silotella niitä. Joo. Miltäs näyttää? Vähän vielä pitää viimeistellä, mutta mä rupean tästä pikkuhiljaa tykkäämään.